Eeron urheiluminuutisen tärkeimmän eli munkkikahvin äärellä. Täällä Pyhätunturilla kirmaillaan huomenna Pyhän Tunturimaraton. Laaja monipuolinen polkujuoksutapahtuma. Nämä polkujuoksutapahtumat ovat kasvava urheilun, liikunnan, kuntoilun trendi. Esimerkiksi Rukalla karhunkierroksen vastaava tapahtuma alkukesästä keräsi kasvavan jättisuosion. Polkujuoksu rasittaa kehoa monipuolisemmin kuin asfalttimaraton, joten palautuminen on nopeampaa. Helle on saattanut sekoittaa pakkaa ja harjoittelurytmiä. Toisaalta helteessä harjoittelu laajentaa verisuonia, kehittää hermoston toimintaa ja elimistö alkaa tuottaa vähemmän lämpöä rasituksissa, joten urheilusuoritusten teho kasvaa myös viileässä. Polkujuoksutapahtumat ovat yhteisöllisiä luontokokemuksia, oikein unohtumattoman upeaa elämystä kaikille juoksijoille, kannustajille, työntekijöille, vapaaehtoistyöntekijöille upeassa kesäisessä Lapissa. Iloista pyhämaratonia!